Terve vaan kaikki! Tällä kertaa jatketaan tuon Audin moottorin kimpussa taas. Kootaan sitä vähän sen eteen käsin ja katsotaan mihin asti päästään. Minä olen nyt kirinyt kaikki nämä pultit siihen kireyteen, minkä ne pitäisi laittaa. Tai suunnilleen. Mulla ei ole momenttiavointa niin pientä ollut, mutta nämä pitää 10 newtonin vääntää kaikki kiinni. Eli se on hyvin vähäinen. Tuollaisella pikkusella tuolla avaimella kun vääntää sopivasti, niin ne menee ihan hyvin. Tämä tuli johonkin 6-5 newtonia ja se meni ihan siihen lukemaan. Tuolla oleva rataus oli muistaakseni, oliko se 20 newtonia. Ja nämä nyt on siinä kireydessä, kunhan ei hajota tuota alumiinikierrettä tuolta. Eli ei kauhean lujaa. Mutta minä ajattelin nyt alkaa ensimmäisen laittaa tuon hihnapyörän, eli remmin nyt tähän paikalleen. Sen takia, että minä saan laskettua tämän ketjun, että se on varmasti saman mittainen, mitä tuo oli tuo edellinen ketju. Nyt minä sitä voi pyöritellä. Tietenkin jos minä pyörittäisin tuota vähän eri asentoa, että nuo männät ei osu tuolla noihin venttiileihin, jos minä tuota pyöritän, mutta minä laitan sen nytten siihen. Tietenkin pitää varmaan panna hihnapyöräkin muuten paikalleen tuonne. No ei sitä ehkä tarvitse vielä laittaa. Mutta laitan nyt se ensimmäisenä ja katsotaan sitten, lasketaan nuo lenkit tuolta. Nyt on hihna paikallaan ja kiristin on paikallaan. Tämä on pikkusen löysähköllä tämä hihna minun mielestä. Tai en tiedä, tässä se ehkä vaikuttaa, että se on löysällä, mutta kai se sopivan kireällä on. Ajoitusmerkit pitäisi olla. Tuo on suht lähelle kohdillaan. Ja tuonne me on merkannut sen vanhan ajoituksen tuohon noin ja pannut tuonnekin. Ja tätä vanhaa pyörää kun kattelee, niin tämä on täysin samassa kohtaan on merkit. Eli nyt sen pitäisi olla periaatteessa ajoituksen kunnossa, jos tuo yläkerta vaan on nyt oikein. Täytyy nyt laskea sitten seuraavaksi ne. Me voidaan nyt pyörittää periaatteessa tuosta moottoria. Otetaan tulpa pois ja pyöritetään ja katsotaan. Lasketaan tuo ketjujen lenkkimäärä tuolta, niin me tiedetään, että se on saman mittainen se ketju. Minä haluan sen nyt varmistaa, vaikka se 99% on varmaan sama mittainen, mutta silti. Ketju on saman mittainen ja kone pyörii hienosti. Ei takerrelu mihinkään kiinni. Aluksi tuntuu, että uskaltaako pyörittää. Onko laittanut kaikki oikein, mutta näköjään se pyörii, mikään ei vastannut mihinkään. Eli sitten aletaan varmaan laittaa venttiilikoppa kiinni. Ja mitä minä tuossa lueskelin, niin näihin kohtiin kannatti laittaa tuohon, saman kuin tuolle puolelle, tuohon ja tuonne, eli noihin tiukkoihin kohtiin, niin kannatti laittaa vähän silikooni, sitä tiivistettä, eli samaa mitä minä tungin tuonnekin. Eli ihan normaalia tuommoista nestemäistä tiivistesilikonia, miksi sitä nyt sanotaan. Kuulemma vuotaa tuosta, jos ei sitä laita helposti. Eli kun nyt on auki ja pannaan uusi tiiviste, niin pannaan tuonne. Ihan semmonen pikku tippa kuulemma riittää. Mutta ei siinä. Varmaan venttiilikoppa ja imusaret sun muut aletaan laittaa sitten seuraavaksi kiinni. Tässä paikalla olleessa, siis tämä on sitä vanhasta moottorista, tuolla on tuommoinen joku mälli laitettu, niin me epäilen, että liekku tuolla on joku halkeama, että se vuotaa. Niin käytetään nyt tästä uudesta moottorista tuo venttiilikopan kansi. Mie sitä vähän sen tuossa pesasin ja teräsharjalla harjasin kaikki ylimääräiset kuonat pois siitä. Tuohan ei tule näkyviin ollenkaan tuolta moottorin sen muovin alta, eli sillä nyt ei tarvitse periaatteessa tehdä mitään muuta. Mutta putsattiin kuitenkin. Eipä siinä. Laitaanpa laittaa vissiin tuo nyt sitten paikalleen. Go for
venttiilikoppa on kiinni. Meinas unohtua tuolta ne loiskelevyt, tai mitkä ne on ne muovit, tai mitä ne nyt on tuolta ennen kuin me laitoin tämän paikalleen. Mutta nyt nekin on siellä ja tuo on luultavasti ihan sopivassakin reydessä. Tuohon pitäisi vaihtaa O-rengas ja panna tuohon kiinni. Ja sitten pitäisi varmaan käydä tuolta autosta hakemassa tuo johtosarja jo pois. Ennen kuin aletaan näitä laittaa kiinni, että nuo tulpajohon systeemit on helppo laittaa tuohon kiinni. Täytyy nyt käydä hakemaan se johtosarja ja sitten alkaa laittaa näitä muita loppuja systeemeitä tuohon. Näkeekö tästä mitään? Eli kaikki nuo johot, mitkä menee tuonne noin, niin pitäisi saada pois. Ja täällä on tämä pääliitin katkaisi ja sitä vissiin on toinenkin liitin, niin täytyy ne nyt tuolta yrittää ottaa pois. Sitten ne on helppo laittaa takaisinkin tuonne, kun ollaan ne otettu irti. Ei tarvitse periaatteessa kuin 2 liitintä vaan laittaa kiinni. Se on sitten siinä. Ei onnistuneet on ne johot näköjään siellä teipattu kiinni ja siellä ei ollut ne liittimet, niin niillä ei ollut mitään merkitystä, koska ne ei erottunut ne johot mitenkään. Eli joudutaan laittamaan johot sitten takaisin siinä vaiheessa vasta, kun kone on paikallaan. Se on aika paskavainen juttu, mutta ne on ollut niin paljon helpompi laittaa tässä, jos olisi lähtenyt irti. Mutta ei sille voi mitään. Ei saatu alkaa kokoamaan tuota moottoria sitten lisää. Täältä katsotaan vähän se, mihinkä momenttiin noita pitäisi laittaa. Mitään Exhaust Manifoldi 21 LB. Jaha. No se tuli ainakin siihen 21. Nyt on pakosarja kiinni ja täältä on muutamat systeemit on kiinni. Nuo letkuja ja systeemeitä. Tulpat laitoin jo, ettei mene sinne. Ja nuo puolat laitoin, ettei mene sinne mitään noita muttereita tai pultteja, mitä tässä värkkäilee. Sitten varmaan seuraavaksi tässä alkaa laittaa, no turpaamien laita vielä, kun minun pitää tosiaan korjata se. Tämän pitää korjata, niin me ei laita turpaa nyt kiinni vielä. Tai no turpaamia laitan kiinni, mutta tämän pitää jotenkin yrittää jollakin systeemillä korjata. Tuo pitää käyttää tuo rosterisuoja irti tuosta ja tuolta pitää ottaa tuo tämä joustoputki ja vaihtaa se. Motonetissä maksoi 20 € tuommoinen uusi joustoputki. Se pitää hitsata siihen sitten, mutta. Niin tosiaan mietin, että panisiko tuon turpon nyt ensiksi kiinni tuohon. Turpo tosiaan tuli eilen. Ja se on täällä. Se näyttää nyt käytännössä ihan uuden näköiseltä. Että siinä nyt mitään. Saatana kallis oli. Alkuperäinen kustannusarvio oli 350 € tuolla vaihtokeskiöllä, mutta tässä oli ilmeisesti hukkaportin läppä, oli jotenkin ouosti mennyt epäkuntoon, eli se oli ollut vissiin jotenkin liian tiukalla sovitteella tai jotakin, se ei toiminut kunnolla, niin ne joutui sitäkin korjaamaan, niin siihen tuli 1,5 tuntia työtä ja
65 € tuntityö, niin se maksoi 90 € jotakin. Eli pikkusen alle, 3 € alle 500 € maksoi tuo turbon kunnostus, joka on minusta helvetin paljon. Mä olisin mieluummin ostanut kokonaan uuden erilaisen turbon tähän, mutta koska me nyt mennään tällä perussetupilla, niin mennään sillä perussetupilla nyt. Kaikesta järkevinhän tässä olisi ollut varmaan tehdä sillä, että me oltaisiin käytetty toi kansi, tuon iso reikä kansi ja laitettu isompi turbo ja ohjelmoitu tuota, niin me oltaisiin saatu tähän varmaan 300 heppaa helpostikin. Mutta mennään nyt näillä systeemeillä. Enää ei voi peruuttaa takaisin tätäkään hommaa. Mietin, että pitäisikö alkaa laittaa tuo turbo nytten paikalleen. Vai mitä tässä seuraavaksi laittaisi paikalleen. Mulla on tuossa koneella noita kuvia. Katselen siitä, miten nämä näiden pitäisi olla. Tietenkin imusarjankin voisi laittaa paikalleen nyt tässä vaiheessa jo. Ehkä meillä laittaa tuo imusarjan paikalleen, niin saahan tätä aluetta selväksi tästä. Täällä on niin paljon kaiken maailman johtoja ja systeemeitä, mikä on tiedä yhtään mihin nämä menee. Tämäkin menee jonnekin. Minne lie. Ei se ainakaan tuohon vissiin mene. Mutta joo, täytyy katsoa selvitellä noista kuvista, jos sitä saisi selvää, että mitä mihinkin tulee. Tietenkin hajautuskuviakin voi katsoa, siis purkukuvia voi katsoa, että mikäkin johto pitäisi mennä. Mutta ei siinä. Jatketaan taas. Se alkaa näyttää jo moottorilta. Minä vähän mallailin, minä panin tuohon kiinni kameran ulkopuolella. Sitten mä laitoin tuon öljytikun ja panin tuonne ja vähän katselin, että mihin näitä tulee näitä tavaroita tähän. Katoin kuvia tuolta, että mihinkä ne pitäisi tulla. Mulla ei ihan tarkkoja kuvia ole tästä, että mihin kaikki pitää laittaa. Tuoltakin puuttuu ilmeisesti joku anturi tai joku systeemi, en tiedä mikä. Mutta tässä on paljon semmoista nyt, että mitä ei muista mihin tuli. Ja kun minä olen ottanut ihan tarkkoja kuvia, niin täytyy mennä sitten semmoilla hakuammunnalla. Tuoltakin jäänyt yksi pultti pois tuolta. Tuonnekin pitää ottaa pultti. Mutta kyllä tämä tästä pikkuhiljaa alkaa olemaan jo kasassa tämä moottori. Että sitä voi alkaa periaatteessa nostaa tuohon moottoripukille ja alkaa työntää tuonne autoon kiinni. Mutta vielä on tuon verran kampetta, mikä pitäisi saada tuohon menemään. Taas on yksi ilta tuhlattu tässä tuon moottorin kimpussa. Se alkaa olemaan suht koht kasassa nytten, mutta jonkun verran siihen menee vielä aikaa, että löytää kaikki paikat, mihinkä jokainen letku ja johto ja systeemi tulee. Ennen kuin sitä voi alkaa tuonne autoon tunkeen. Tietenkin vaihelaatikko ja kaikki pitää laittaa paikalleen kytkiin ja systeemit, mutta positiiviselta näyttää. Ei tässä nyt niin hirveästi ole mennyt aikaa kuitenkaan. Mutta lopetellaan tämä jakso tähän ja katsotaan sitten seuraavassa jaksossa, jatketaan taas tuon moottorikimpussa melko varmasti. Mutta ei siinä. Tältä kertaa morjens!